Morjesta, mä olin tässä uusis ja meikä meinas tekisin tällaisen helpon ja yksinkertaisen videoblogisarjan. Tää on siis yksinkertaisen lyhyen, ei ehkä lyhyen tai yksinkertaisen, mutta sellaisen sopivan mittaisen. Sellaisen niinku tässä on kuitenkin mulla on enää vapaa-aikaa tässä nyt, niin voi sitten säätää videoitakin niin vähän enemmän. Asukat ei terveydut vaan. Mutta joo, no sit tässä on nyt, tänään on 26. ja nyt on 8:30 kello. Puolentoista tunnin päästä pitäisi olla valmistyöisissä, tai no lakkeessa, miten se kutsutaankin. Ja niin. Tässä nyt vaan kokeilen blokata. Miten se nyt sanookaan? Juu. No, mutta joo. Ei mulla olisi nyt tässä tällä hetkellä ole mitään sen kummosempaa. Tosiaan nyt nämä valmistuiset tänään vituttaa paljon saatanasti, koska tarkoitushan oli, että tulee ihan niinku joku 20 vierastakin, olisi niinku ollut ihan mukava silleen. Nyt sieltä tulee niinku ne perus 9-8 naamaa, miten nyt näkee silleen niinku melkein joka toinen viikko muutenkin. Että sillaisepä. Sitten vaan. Ja kutsuttiin, kun äiti kutsui noita omia sukulaisia, mutta ei siinä mitään. Eivät päässeet, paitsi yksi päässä, mutta se taas on eri juttu. Joo. Ei mulla mitään tässä muistilappuukaan, että mitä mun pitäisi sanoa tähän. Mutta joo. Tällä vaikalla kun katson toisen näyttää, katsotaan kaukaisuuteen. Ei kuitenkaan. Joo, no ei tässä mitään sellaista kummosempaa. Kuva vaan on taas tänä päivänä taas. Juu. Katsotaan taas joku toinen.